Kaikki, kello on ollut tylsää, huutaa hou! Aina pitää olla yksi, joka huutaa tuon hou. Hyväksytään se. Ei vaan silloin, kun on helvetin kivaa, niin kuin teillä on, tai ainakin meillä on. Tarkoittaa sitä, että aika menee nopeasti, ja se taas tarkoittaa sitä, että on tullut aika soittaa illan viimeinen kappale. Illan viimeinen kappale on omistettu kaikille Hyvinkään kuninkaallisille. Onko täällä Hyvinkään kuninkaallisia? Käsi ylös. Mä oikeesti haluan samoja nappeja kuin teillä, jos te luulette, että olette kuninkaallisia. Ei vainaska. Viimeinen biisi on nimeltään King for a Day. Yeah.